Jokaisella tulee olla oikeus päättää omasta kehostaan. On outoa, että tämän sanominen ääneen on radikaalia vielä vuonna 2020. Mutta niin se vaan monien mielestä on. Suomalainen lainsäädäntö on jäänyt tässä asiassa pahasti jälkeen. Suomen aborttilaki on raskauden keskeyttämisen suhteen tiukin Pohjoismaissa ja yksi tiukimmista koko Euroopassa. Isoin ongelma nykyisessä laissa on se, että lain mukaan raskauden keskeyttämiseen vaaditaan kahden lääkärin lausunto. Ja sille pitää olla jokin syy. Eli tällä hetkellä Suomen lain mukaan nainen ei voi päättää omasta kehostaan itse, vaan tarvitsee siihen ensin luvan. Abortti oli joskus valtava tabu, mutta tänä päivänä ymmärretään paremmin moninaiset tilanteet, jotka siihen voivat johtaa. Aborttilain päivitystä ajava Oma tahto 2020 -kansalaisaloite on hiljan saanut eduskuntakäsittelylle tarvittavat 50 000 allekirjoitusta. Nimien keruu tapahtui todella nopeasti, itse asiassa vain kuukaudessa. Me vihreät ollaan jo ennenkin ajettu abortin saamista omalla päätöksellä 18 raskausviikkoon asti. Sen lisäksi tarvitaan mahdollisuus hoitoon pääsyyn kohtuullisessa ajassa. Nyt on eduskunnan paikka päättää, miten se suhtautuu naisten oikeuksiin. Pitämällä tästä asiasta ääntä, säkin voit olla varmistamassa, että muutos myös tapahtuu.